se. Pelle, Veikko, Paappa, Maire, Laura, Pekka, Jouni, Meeri, Maija, Janne, Jarkko, Päivi ja Jukka. Ja sitten ajanoppilat on valmiina, kilpailijalla silmälasit, putkessa vettä. Hei! Oliko putkessa Paapalla vettä? Oli! No niin, sitten. Pekkakin on kynnet pessyt, niin sitten liput pois alta. Yksi, kaksi, kolme. Naisten loppukilpailu ja poikkeuksellisesti siellä on 17 osanottoja. Siellä oli vähän ongelmia yhden ajan kanssa, niin sen takia, että päästään eteenpäin, otetaan 17 mukaan. Kossu putkittaa täällä, mutta ei se saa poimittua, se sählässä ja siellä karkas sinne veden joukkoon. Niin. Ei se, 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 ei se,